Risto Jämseen, jyväskyläläinen pääomasijoittaja, ja kaikki työpaikat syntyy tällä hetkellä uusiin pieniin aloittaviin PK-yrityksiin. Me tarvitaan uusia raikkaita ideoita, me tarvitaan uusia maailman menestystuotteita ja palveluita, ja sen takia tämä kasvuyritystoiminta on jännää. Ja kannustan kaikkia mukaan yrittäjyyteen. Kasvua on se, että aloittaa yrityksen, se on henkistä kasvua, sen jälkeen bisneksen kasvu tuo kasvua, ja kaiken tarkoituksena on se, että ihminen on hyvällä mielellä, saa rahaa ja menestyy. Kiitoksia.